Kiellä ohjelmassa ensimmäisen jakson valtaja väittää, että ihminen ei voi ymmärtää näitä asioita. Tai ainakin väitti, että laajeneminen ei tapahdu yhdessä pistää poispäin, vaan esittää tämän päivän teoriastakin ihmeellistä tilan laajenemisteoriaa. Niin, että se tila laajenee sillä tavalla maailmankaikkeuden eläinen ulospäin. Eli täällä meillä on yksi supergalaksi joukko, jossa on linnunradan galaksi. Sitten täällä on sitten muita. Ja seuraavassa hetkessä, kun tämä on liikkunut tänne, eli näin, niin sitten tämä ei ole liikkunutkaan tuota matkaa, vaan on tuplaten mennyt tonne. Se loittoneminen tapahtuu näin, ja ne väittää, että se tapahtuu ilman liikettä. Vaikka ajat sitten Galileit jo tiesi, että kaiken perusta on liike, niin nyt tänä päivänä on eksytty tämmöisen ihmeellisen teoriaan, että väitetään, että supergalaksien väliin syntyy tilaa, jolloin maailmankaikkeus laajenee, mutta se ei laajene ulospäin jo olevaan tilaan. Ja tämä on väärin. Totaalisen väärin. Ja täältä me mennään oikeaan malliin, jossa se laajeneminen tapahtuu poispäin yhdestä pisteestä. Mutta se piste ei ole näkyvässä maailmankaikkeudessa. Se on näkyvä maailmankaikkeuden ulkopuolella. Ja täällä on energiakeskittymä, jossa on tosi paljon enemmän energiaa kuin näkyvässä maailmankaikkeudessa. Ja se on tosi paljon tiheämmin siellä. Mutta silti sekin muuttuu vähemmän tiheäksi. Eli se räjähtää ja laajenee, sen sisällä on niin kova paine, että siitä pursuaa energiaa aaltoina, ja näin aallolla on galaksiluonne. Eli galaksien keskusten jättimäiset mustat aukot on semmoisia jättimäisiä hiukkasia. Näiden energia-aaltojen hiukkasia, jotka myös räjähtää, eli laajenee, ja niistä pursuaa energiaa aaltoina, ja näillä aallolla on atomiluonne. Ja tähän on syntynyt sieltä galaksin keskusten avautuessa energia-aallosta. Tuolla on meidän linnunradan galaksi. Ja kun se on tulkittu, että se laajeneminen on kiihtyvä, niin ajatellaanpa näin, että meidän edellä olevien galaksijoukkojen, supergalaksijoukkojen vauhti kiihtyy nopeammin kuin meidän vauhti. Ja meidän vauhti nopeammin kuin meidän perässä tulevien galaksijoukkojen. Näin ollen tapahtuu tämä ilmiö, mitä esitetään. Ja nämä edellä menevät supergalaksijoukot jätättää meitä ja me jätetään näitä. Ja sivuilla menevät loittoneen meistä sektorin laajentumisen takia. Ja näin me voidaan selittää tämä loittoneminen ilman simsalabim tilan laajenemista. Se tila on ollut sillä ajat sitten jo, ja se liike poispäin yhdessä piste niin, että yhdessä hetkessä koko paketti voi siirtyä tänne, sitten tänne ja sitten tänne, ja näin me havaitaan se loittoneminen tämän mallin mukaisesti, mitä ne esittää. No tässäkään ei ole vielä koko totuus, vaan pitää ymmärtää se, että myös fotoneissa oleva energia muuttuu vähemmän tiheäksi, fotonit räjähtää, ja ne emittoi energia-aaltoja, eli niistä myös pursua energiapaineen takia, ja niillä energialla ne töni toisiaan poispäin toisista. Näin valo venyi. Mitä kauempaa se on tullut meille, sitä pidemmän matkan se on liikkunut, ja sitä kauemman ne on kerennyt fotonit töniä toisiaan poispäin toisista, ja sitä venyneempä se valo on. Eli yleisesti punaa siirtynyttä, kuten havaitta. Ja nyt täällä mulle väitetään tällä keskustelupalsta, että energia kun ei muutu vähemmän tiheäksi. Minä vaan kysyin, että onko näin, että auringon energia, jota se on säteily 5 miljardia vuotta sitten, niin oli 5 miljardia vuotta sitten auringon sisällä. Jos se oli auringon sisällä, niin silloin aurinko oli silloin tiheämpi kuin se on tänä päivänä, koska se energia muodostaa tänä päivänä 10 miljardia valovuotta omaavan energiapalo, jonka halkasi se 10 miljardia valovuotta. Ja tämä on selkeä havainto siitä, miten se energia muuttuu vähemmän tiheäksi. Ja se tapahtuu koko ajan myös atomeiden ytimissä. Se voi olla, että se vähän pelottaa teitä, että voi voi. Pelotti se aikoinaan ihmisiä, kun sanoit, että ollaan pallon päällä, joka pyörii akselin ympäri ja kiertää aurinko. Niin voi, kyllä se varmaan pelotti. Mutta näin se nyt vaan on. Että semmoista tällä kertoo. Ja heipat vaan!